Hankinta ei ole vain osa liiketoimintaa. Se on tärkeä osa yrityksen menestystarinaa ja kannattavaa kasvua. Olemme rakentaneet kilpailuetua yrityksille hankinnan keinoin jo yli 15 vuoden ajan. Emme vain nykyhetkeä, vaan myös tulevaisuutta varten. Meille hankinta ei ole vain kustannustehokkuutta ja säästöjä. Se on vastuullisuutta ja yhteistyötä, joka vie kohti kestävää huomista. Kuten arkkitehdit suunnittelevat rakennuksia, me suunnittelemme ja toteutamme hankintoja. Jokainen valinta määrittää, mitä yrityksesi saavuttaa tänään ja huomenna. Hankinnan asiantuntijat ja lisäarvon tuottaminen asiakkaillemme ovat toimintamme ytimessä. Osaavat asiantuntijat ja räätälöidyt ratkaisut tekevät hankinnoista fiksumpia, tehokkaampia ja kestävällä tavalla toteutettuja. Tulokset eivät synny yksin. Ne syntyvät asiantuntijoista, tiimeistä, jotka jakavat tietoa, innovoivat ja katsovat eteenpäin. Uskomme, että yhteistyö on avain kaikkeen. Yhdessä voimme saavuttaa enemmän. Sinun kanssasi rakennamme menestyvää ja vastuullista tulevaisuutta. Tiedon ja osaamisen jakaminen on paras tapa kasvaa. Value Source. Hankintojen kumppani numero 1.